Olemme Suvilahden sähkövaraston akkutilassa. Eli meidän sähkövarasto on jaettu kahteen eri osastoon. Tämä puolikas on se, missä varsinaiset akut sijaitsevat. Tässä ympärillä nähdään laitetelineitä, missä meillä on yhteensä 616 Toshiban toimittavaa akkumoduulia. Akkumoduuli on tosiaan yksittäinen musta laatikko tässä laitetelineessä. Ja mitä muuta me nähdään tässä tilassa? Akkumoduulit, jotka on jaettu tähän 11 tämmöiseen pystyttäiseen ketjuun. Näemme pääsulakkeet turvallisuutta varten. Ja tuolla ihan ylhäällä me nähdään itse asiassa kontaktorit, joilla pystytään ohjaamaan näitä yksittäisiä akkuketjuja. Eli akkuosion erottaa tästä tehoiltarenkaosiosta tämä ovi. Tässä välissä nähdään myöskin meidän sähkövaraston ilmanvaihtoa. Eli tosiaan kiitos kehittyneen akkukenotekniikan, me emme tarvitse aktiivista ilmastointia, meillä riittää puhallus, mikä on erinomainen asia tuon energiatehokkuuden kannalta. Ja nyt saavutaan tähän varsinaisen tehoiltarenkkatilaan. Tässä meidän molemmin puolin sijaitsevat tämän tehoiltarenkkapuolen inverterit. Eli nämä inverterit muuttavat akuista saatavan tasasähkön sähköverkon kaipaamaan vaihtosähköön. Inverterien lisäksi täältä löytyy kytkimet, eli tämä tässä muun muassa ilmakytki, joka erottaa laitteista tarvittaessa muuntamosta. Tehoiltarenkaan puolella meillä on myös tämä sammutusjärjestelmä, eli vaikka Toshiban kennot ovat erinomaista tekniikkaa ja ne eivät syty tuleen missään tapauksessa, niin tehoiltarenkka saattaa olla paloherkkää. Sen takia meillä on tämä automaattinen sammutusjärjestelmä myös. Tässä meillä on tämän sähkövaraston ilmanvaihto ja jäähdytysjärjestelmä. Ja täällä viimeisenä, mutta ehkä kaikkein tärkeimpänä, on sähkövaraston ohjaus. Eli kaikki äly sijaitsee täällä ja ohjausjärjestelmä. Tästä näkyy kostusnäyttö, mistä päästään kaikkiin sähkövaraston tietoihin ja ohjauksiin käsiksi. Käytännössä emme tietenkään tule sähkövarastoa ohjaamaan täältä näin. Kukaan meistä ei tule kontissa ollut viettämään pitkää aikaa, mutta tämä on paikalliskäyttöä varten. Sama käyttöjärjestelmä tulee myös etänä meidän valvomomme.